Ja kovaa mennään tässä 800 metrin maaottelukatsastuksessa. Mitä luultavimmin Rotis lähtee tuonne keulille, kuten lähteekin. Ja ajontaa tulee välittömästi. Nyt kannattaa mennä sinne mukaan vaan rohkeasti. Vauhti on sen verran kova, että mahdollisuuksia vaikka mihin. Rotic kärjessä. Nyt tullaan ensimmäistä kierrosta tänne. Hyvä Ville! Väliaikaan aamulle. Rafinha Roleen Ruotsista kakkosena. 51-52 loistavaa vauhtia mennään. Nyt siinä sitten myöskin Lammisen Ville pistelee mukana vaan tiukasti. Tehdään kunnon ennätyksiä tänään. Takasoralla mennään Ruotsin Roleen kärjessä. 600 metriä, hieman alle 1.20. Hyvä vauhtia edelleen. Ja viimeinen 150 metriä edelleen Rolen kärjessä. Ville! Nousee myöskin nopeasti takaa. Hyvä Ville! Erittäin loppuvahva. Hyvä Ville! Hyvä! Loisto! Vedä! Taistelu käydään. Hyvä! Fredrik Korin nappaa voiton 1.48.22. Ville Lampinen juoksi loistavasti tänään.